Hyvää päivää jälleen täältä Metro Manilasta, Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Vahvasta presidentistä seremoniamestariksi on tämän videoopetuksen hieman humoristinen otsikko, ainakin työotsikko. Vuonna 1919 Suomessa hyväksyttiin perustuslaki, joka antoi presidentille sangen lujat ja vahvat valtaoikeudet, eli niitä käyttäessään aktiivisesti ja varsinkin jos hän oli henkilökohtaisilta ominaisuuksiltaan taitava poliitikko, hän saattoi johtaa Suomea huomattavan lujalla kädellä ja saattoi myöskin useissa asioissa toimia hallituksen ja eduskunnan päätöksiä vastaan. Vuonna 1991 alettiin sitten merkittävästi vähentää presidentin valtaoikeuksia, mikä jatkui vuosien 2000 ja 2012 perustuslakimuutoksilla, joiden takia sitten Suomen presidentistä on tullut muodollinen eli seremoniallinen valtion päämies, niin kuin useiden muidenkin Euroopan tasavaltojen presidenteistä, niidenkin, joiden presidentti valitaan suoralla kansanvaalilla, kuten Suomen presidentti. Ja taustalla tietysti oli tämä vuosisatainen perinne, jossa valtion päämiehellä, olipa hän sitten Ruotsin kuningas tai Venäjän keisari, oli yleensä tai usein sangen paljon valtaa. Useat Ruotsin kuninkaat ja kaikki Venäjän keisarit, jotka toimivat Suomen suuriruhtinoina, olivat virallisesti joko itsevaltiaita tai ainakin sangen vahvoja valtionpäämiehiä. Ja koska kuningasmielisillä oli tämä yhden neljäsosan vähemmistö, siis enemmän kuin se yhden kuudesosan tai oikeastaan alle yhden kuudesosan vähemmistö, joka oli sitten varmistanut sen, että samassa eduskunnassa oltaisiin voitu ilman myönnytyksiä säätää tasavaltalainen hallitusmuoto, joka olisi paremmin turvannut tasapainon presidentin, hallituksen ja eduskunnan välille, niin presidentti sai sangen laajat valtaoikeudet. Esimerkiksi hän sai tulla valituksi ilman rajoituksia. Nykyään taas on kahden perättäisen kauden rajoitus, joka on ollut vuodesta 1991 asti voimassa, joskin silloinen presidentti Koivisto olisi voinut vielä olla ehdokkaana 1994 presidentin vaaleissa. No sitten hänet alun perin valitsi 300 jäsenen valitsijamiehen kokous, eikä eduskunta. Ja tämän säädöksen tarkoituksena oli korostaa presidentin riippumattomuutta eduskunnasta ja toisaalta sitten auttaa valitsijamiehiä valitsemaan sellainen ehdokas presidentiksi, jolla ei olisi kovin paljon tiukkoja vastustajia, siis jonka kanssa voitaisiin parhaiten elää, lainatakseni edesmennyttä presidentti Koivistoa. Sitten presidentti sai oikeuden nimittää hallituksen ilman, että hän olisi pyytänyt eduskunnalta vahvistusta niin pääministerille kuin hallitusohjelmallekaan. Vuodesta 2003 lähtien jokainen pääministeriksi ehdotettu henkilö, joka on siis jo käytännössä saanut hallituksensa kokoon, on jouduttu vielä valitsemaan muodollisesti eduskunnassa. Ja sitä paitsi sitten jo vuodesta 1995 alkaen hallituksen on ollut velvollisuus antaa ohjelmansa nimitettyksi tultuaan tiedonantona eduskunnalle ja siitä on sitten äänestetty. Sitten hallituksen tai yksittäisen ministerin muun kuin pääministerin erottaminen
oli eräs näitä vuoden 1919 perustuslain epäselvyyksiä. Perustuslaki ilmeisesti vaan totesi, että presidentti myönsi eron hallitukselle tai yksittäiselle ministerille. Tosin jo silloinenkin perustuslaki velvoitti presidentin nimittämään ministereiksi eduskunnan luottamusta nauttivia henkilöitä. Mutta useat perustuslain asiantuntijatkin olivat pitkälle 1900-luvun loppupuolella asti sitä mieltä, että joissain tapauksissa presidentillä oli oikeus erottaa joko hallitus tai yksittäinen ministeri jopa ilman eduskunnan antamaa epäluottamuslausetta tai hallituksen tai ministerin omaa eron pyyntöä. Ja lähinnä katsottiin, että jos presidentin mielestä hallitus tai ministeri oli menetellyt selvästi lain vastaisesti tai Suomen edun vastaisesti, tai sitten jos toistuvasti presidentti oli ollut eri mieltä asioista hallituksen tai ministerin kanssa, niin silloin hallituksen tai ministeri joko oli muutettava kantaansa tai erottava. Edelleen presidentti sai antaa laeista tarkempia määräyksiä asetuksilla. Huomattavan suuri mahdollinen valta presidentille tuli sillä pykälällä, joka antoi presidentin tehdä itsenäisesti päätöksensä hallituksen hänelle esittämistään lakiesityksistä hallituksen istunnossa, eli niin sanotussa presidentin esittelyssä. Siis presidentti sai halutessaan hyväksyä, muuttaa tai hylätä kaikki hallituksen hänelle antamat lakiesitykset. Vuoden 2012 perustuslakiuudistuksen jälkeen presidentti ei enää saa puuttua hallituksen lakiesityksiin. Vuonna 2000 hänelle jätettiin vain oikeus palauttaa halutessaan hallituksen lakiesitykset hallituksen valmisteltaviksi. Sitten presidentin tämä veto-oikeus, eli oikeus jättää lakeja vahvistamatta, oli alun perin selvästi voimakkaampi kuin nykyään, koska vasta seuraavien eduskuntavaalien jälkeen eduskunta sai uudelleen ottaa lain käsittelyyn, ja sitten laki piti myöskin hyväksyä täysin alkuperäisessä muodossaan. Vuonna 1987 tätä veto-oikeutta kavennettiin ensinnäkin siten, että vain seuraaville valtiopäiville, eli yleensä seuraamaan vuoteen asti eduskunta sai olla käsittelemättä lakia, jonka presidentti oli jättänyt vahvistamatta, ja että eduskunta sai sitten tehdä vähäisiä muutoksia tavallisiin lakeihin. Sitten jos on kysymys laista, jotka muuttavat perustuslakia, niin presidentin veto voi edelleen estää pahimmassa tapauksessa tai parhaimmassa tapauksessa näkökulmasta riippuen vuosikausiksi niiden lopullisen hyväksymisen. Tätä oikeutta käytti sitten presidentti Ahtisaari presidenttikautensa aikana lykätäkseen ne perustuslakien muutokset, jotka selvästi kavensivat presidentin valtaa niin, että ne eivät tulleet voimaan ennen kuin hän jäi eläkkeelle presidentin virasta maaliskuussa 2000. Eli nykyään sitten eduskunta saa heti ottaa käsittelyyn presidentin vahvistamatta jättämän lain, ja tosiaan jos se on tavallinen laki, joka ei perustuslakia aio muuttaa, niin yksinkertaisella enemmistöllä se voidaan saattaa voimaan ilman presidentin vahvistusta. Et perustuslakiahan ei Suomessa kovin helposti eikä nopeasti voida muuttaa, koska yleensä täytyy pitää sitten uudet eduskuntavaalit ja seuraava eduskunta hyväksyy tai vahvistaa tämän muutoksen 2/3 enemmistöllä. Ainoa keino, jolla voidaan välttää tätä hidasta kaavaa, on se, että 5/6 enemmistöllä ensin eduskunta julistaa perustuslain muutoksen kiireelliseksi ja myöhemmin sama eduskunta 2/3 enemmistöllä vahvistaa sen. No sitten presidentillä oli laaja nimitysoikeus, joka koski paitsi ministereitä, niin myöskin valtion virkamiehiä, ortodoksisen ja luterilaisen kirkon piispoja ja jopa yliopistojen ja korkeakoulujen
professoreita. Tosin sitä nyt hieman kavensi se, että piispoja ja professoreita varten yleensä asetettiin 3 henkilöä ehdolle ja presidentin oli nimitettävä 1 näistä 3. Mutta sitten kun puhuttiin valtion virkamiehistä, esimerkiksi eri ministeriöiden kansliapäälliköistä ja osastopäälliköistä tai läänien maaherroista, suurlähettiläistä, niin presidentillä oli periaatteessa vapaat kädet näiden henkilöiden nimittämiseksi. Joskin hallitus yleensä ehdotti ainakin 1 henkilöä. Mutta presidentillä oli oikeus toimia vastoin hallituksen antamaa neuvoa. Nykyään tätä presidentin nimitysoikeutta on selvästi kavennettu. Luterilainen ja ortodoksinen kirkko valitsevat omat piispansa ja yliopistot ja korkeakoulut nimittävät omat professorinsa. Sitten eräin poikkeuksin presidentti sai päättää Suomen ulkopolitiikasta. Poikkeuksena olivat sota ja rauha ja sitten eräät kansainväliset sopimukset, jotka piti vahvistaa eduskunnassa. Ja sitten koskien eduskuntaa, presidentille antoi huomattavan mahdollisen vallan hänen oikeutensa ilman mitään perusteluja eli selittelyjä hajottaa eduskunta kesken vaalikauden ja määrätä ennenaikaiset vaalit. Vuonna 1991 poistui tämä rajoittamaton hajotusoikeus siten, että siitä lähtien pääministerillä on ollut oikeus tehdä aloite ja velvollisuus perustella se koskien ennenaikaisia eduskuntavaaleja. Ja jos pääministeri tätä oikeutta sitten näkee hyväksi käyttää, niin presidentin on neuvoteltava asiasta eduskunnan puhemiehen ja eduskuntaryhmien, siis eduskuntapuolueiden kanssa. Jos hän päättää hajottaa eduskunnan, sen on oltava koolla. Toisin sanoen, hajotus yleensä ei saa tapahtua joulukuun lopun eikä helmikuun alun välisenä aikana, jolloin eduskunta on joulu- ja talvilomalla, ei myöskään kesäkuun lopun ja syyskuun alun välisenä aikana, jolloin eduskunta on kesälomalla, ellei sitten eduskunta ole ylimääräisellä valtiopäivillä eli ylimääräisellä istuntokaudella. Ja sitten tosiaan Suomen presidenttiä kutsuttiin vahvaksi presidentiksi aina, voidaan sanoa, vuoden 1991 perustuslakiin muutokseen asti, niin siinähän sitten selvennettiin tai täsmennettiin presidentin oikeutta erottaa hallitus ja yksittäinen ministeri siten, että hallituksen presidentti voi erottaa vain 2 tapauksessa. Joko eduskunta äänestää hallitusta vastaan, antaa siis sille epäluottamuslauseen, tai hallitus itse pyytää eroa. Sitten yksittäinen ministeri, muu kuin pääministeri, jonka poliittinen kohtalo on sidottu hänen hallituksensa kohtaloon, niin yksittäinen ministeri voidaan erottaa siis eduskunnan epäluottamuslauseesta, pääministerin ehdotuksesta tai sitten omasta eron pyynnöstään. Ja nykyään presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ja jos valtioneuvosto eli hallitus ja presidentti ovat eri mieltä ulkopoliittisesta päätöksestä, asia viedään eduskunnan äänestykseen, jonka kanta ratkaisee toimintatavan. Kuitenkin presidentti vielä saa päättää Suomen ulkopoliittisesta toimintalinjasta ja nimittää diplomaatit, siis suurlähettiläät, ja hän sitten tapaa ulkomaiden valtionpäämiehen ja näiden virallisilla vierailla Suomeen. Mutta esimerkiksi Euroopan unionin näin huippukokouksiin presidentti ei yleensä osallistu.
Presidentillä on kuitenkin oikeus pyytää lakiesityksestä lausunto korkeimmalta oikeudelta ja tai korkeimmalta hallinto-oikeudelta. Ja presidentti Halonen käytti ensimmäisen kautensa aikana, siis vuosien 2000 ja 2006 välillä tätä valtaa kerran. Eduskunta taipui silloin presidentin tahtoon ja pari pykälää muuttui sen takia. Ja presidentin asetusvaltaa on siten kavennettu, että hän voi enää antaa asetuksia, eli lakeihin täsmennyksiä vain kansainvälisistä asioista. Presidentti on edelleen puolustusvoimien eli Suomen armeijan ylipäällikkö, jonka tehtävä hän voi sitten kriisiaikana, kuten sodan aikana, luovuttaa toiselle Suomen kansalaiselle. Presidentti päättää edelleenkin esimerkiksi sotilaallisen puolustuksen keskeisistä perusteista, sotilaallisen puolustusvalmiuden merkittävistä muutoksista ja sotilaallisen puolustuksen toteuttamisen periaatteista. Presidentti nimittää puolustusvoimien komentajan, siis sen upseerin, joka on niin kuin presidentistä seuraava armeijan ylipäällikkönä, ja hän ylentää kaikki upseerit. Presidentillä edelleen on oikeus nimittää esimerkiksi Suomen Pankin pääjohtaja, valtioneuvoston oikeuskansleri ja kaikki vakinaiset tuomarit, tosin hallituksen ratkaisuehdotuksesta. Presidentti edelleen myöntää kunniamerkkejä sekä arvonimiä. Ja presidentillä on oikeus armahtaa rikoksesta tuomittu joko kokonaan tai osittain. Presidentillä on siinä mielessä sangen turvattu työsuhde, että hänet voidaan asettaa viraltapanon syytteeseen vain maanpetoksesta, valtiopetoksesta tai rikoksesta ihmisyyttä vastaan. Silloin eduskunta tarvitsee 3/4 enemmistön viedäkseen asian korkeimpaan oikeuteen, joka sitten päättää, erotetaanko presidentti vai ei. Jos tätä vertaa Yhdysvaltoihin, niin Yhdysvaltain presidentti on niin kuin selvästi suuremmassa mahdollisuudessa joutua virkasyytteeseen, koska Yhdysvaltain kongressi ja eduskunnan alahuone, edustajahuone yksinkertaisella enemmistöllä saa sääntää tämän viraltapanosyyte eli impeachment line, ja sitten senaatti eli ylähuone 2/3 enemmistöllä saa erottaa presidentin. No sitten kuitenkin presidentillä on vielä historian tuomaa arvovaltaa ja tietysti se, että valtaoikeuksiensa leikkaamisesta huolimatta hän on edelleen suoraan valittu valtion päämies, jonka takia hänen pitää vedota useisiin kansalaisryhmiin tullakseen valituksi. Ja presidentit yleensä sitten luovuttavat puolueidensa jäsenkirjat, kun heidät valitaan. Ja no presidentillä on sitten tosiaan tämä virka-asuntonsa Helsingin Mäntyniemessä ja kesäasuntonsa Naantalin Kultarannassa. Virka-auto, joka tosin on melko harvoin käytössä, ja sitten presidentin kunniamarssi on porilaisten marssi. Sitä soitetaan valtiovierailun yhteydessä, puolustusvoimien järjestämissä juhlatilaisuuksissa, sitten aina presidentin virkaan astujaisissa tai pikemminkin niiden jälkeen. Ja yleensä se soitetaan, kun presidentti itse saapuu juhlatilaan. Presidentin palkkio, eli palkka, on veroton. 1. huhtikuuta lähtien se on ollut 126 000 euroa. Lisäksi hänellä on käyttövarat,
esimerkiksi asuntoedut ja edustusmääräraha. Vaikka presidentti varsinkin kesäisin on käytännössä lomalla, niin hänen kuitenkin täytyy olla koko ajan käytettävissä presidentin tehtävien hoitoa varten. Siis hänellä ei ole muihin työntekijöihin verrattavaa työ- eikä virka-aikaa eikä varsinaista vuosilomaa. Presidentti saa joutumatta ilmoittamaan siitä tai sanotaan, että joutumatta pyytämään hallituksen lupaa tai eduskunnan lupaa siitä. Irlannin presidenttihan joutuu aina pyytämään hallituksen lupaa, niin matkustaa ulkomaille. Tietysti korrektia kohteliasta on ilmoittaa hallitukselle näistä matkoista, koska silloin yleensä sitten pääministeri hoitaa presidentin tehtäviä, mikäli pääministeri ei myös itse ole joko matkoilla tai lomalla tai sairaana. Ja sitten eläkkeellä olevalla presidentillä on oikeus eläkkeeseen, mikä on 60% palkkiosta. Ja hänelle voidaan sitten tarjota eläkeasuntoa, kohtuullista vuokraa vastaan, työtilat, kirjoitus- ja arkistotyöhön sekä antaa turvallisuus- tai toimistopalveluita tai muita vastaavia palveluita. Ja nykyään on kaksi entistä presidenttiä elossa, eli Martti Ahtisaari ja Tarja Halonen. Mikäli he elävät sen seuraavan presidentinvaihdoksen yli, joka tapahtuu maaliskuussa 2024, jolloin nykyisen presidentin Sauli Niinistön täytyy jäädä eläkkeelle, niin sitten Suomella tulee jälleen olemaan kolme entistä presidenttiä. Oli 25 vuoden aika ja joulukuusta 1956 tammikuuhun 1982, jolloin Suomessa ei ollut elossa entistä presidenttiä. Sitten presidentti Kekkonen oli elossa yli 4 vuotta tammikuusta 1982 aina kuolemaansa, eli elokuun 1986 asti, mutta hän oli vakavasti dementoitunut. Presidentti Mauno Koivisto oli elossa yli 23 vuotta, eli maaliskuusta 1994 toukokuun 2017 asti. Martti Ahtisaari on ollut jo lähes 18 vuotta elossa presidenttikautensa päättymisen jälkeen ja Tarja Halonen lähes 6 vuotta elossa sen päättymisen jälkeen. Suomen presidentit yleensä ovat kohtalaisen iäkkäinä astuneet virkaansa, jos heitä vertaa esimerkiksi Yhdysvaltain presidentteihin. Tosin nykyinen presidentti Donald Trump astuu virkaansa 70-vuotiaana. Eli järjestyksessä heidän ikänsä ovat olleet heidän virkaan astuessaan seuraavat. Stolberg oli 54-vuotias, Relander 41-vuotias, Svinhufvud 69-vuotias, Kallio 63-vuotias, Ryti 51-vuotias, Mannerheim 77-vuotias, Paasikivi 75-vuotias, Kekkonen 55-vuotias, Koivisto 58-vuotias, Ahtisaari 56-vuotias, Halonen 56-vuotias ja Niinistö 63-vuotias. Ja eläkkeelle he ovat jääneet tai virastaan luopuneet tai yhden presidentin kohdalla vielä muodollisesti virassa ollen kuollut seuraavan ikäisinä. Stolberg kuoli 87-vuotiaana. Hän jäi eläkkeelle presidentin toimesta 60-vuotiaana. Relander, joka aloitti nuorimpana presidenttikautensa, myöskin päätti sen nuorimpana, eli vain 47-vuotiaana, koska hänen oma puolueensa Maalaisliitto ei suostunut häntä asettamaan presidenttiehdokkaaksi vuonna 1931, eikä myöskään
ollut sitten mustana hevosena ehdokkaana. Hän kuoli 58-vuotiaana, siis mielenkiintoista kyllä tähän asti Suomen presidenteistä selvästi nuorimpana. Svinhufvudin presidenttikausi päättyi hänen ollessaan 75-vuotias, hän kuoli 82-vuotiaana. Kallio kuoli 67-vuotiaana hänen presidenttikautensa muodollisesti edelleen jatkuessa, vaikka hän oli marraskuun lopulla 1940 halvauskohtauksen takia ilmoittanut eroavansa virastaan. Ryti erosi presidentin tehtävästä 55-vuotiaana ja kuoli 67-vuotiaana. Mannerheim erosi presidentin virasta 78-vuotiaana ja kuoli 83-vuotiaana. Paasikivi jäi eläkkeelle presidentin virasta 85-vuotiaana ja kuoli 86-vuotiaana. Kekkonen erosi presidentin virasta 81-vuotiaana ja kuoli 85-vuotiaana. Koivisto oli 70-vuotias jäädessään eläkkeelle presidentin virasta ja kuoli 93-vuotiaana, siis toistaiseksi hän on ollut pitkäikäisin Suomen presidenteistä. Ahtisaari jäi eläkkeelle presidentin virasta 62-vuotiaana, hän on nyt 80-vuotias. Halonen jäi presidentin virasta eläkkeelle 68-vuotiaana, hän on nyt 74-vuotias. Nykyinen presidentti Niinistö on 69-vuotias ja täyttää sitten, jos elää siihen asti, elokuussa 2018 jo 70 vuotta. Suomen presidentillä ei ole virallista eläkeikää, ei ole myöskään rajoitusta, jonka mukaan pitäisi olla tietty ikämäärä, paitsi että hänen pitää olla jo täysi-ikäinen Suomen kansalainen, mutta niin kuin luettelin, niin nuorinkin presidentti Suomessa on astunut virkaansa vasta 41-vuotiaana, vanhin sitten 77-vuotiaana, ja eläkkeelle jäämis- tai eroamis- tai kuoliniät, mitä tulee virkakauden loppuun, ovat vaihdelleet 47 vuodesta aina sitten 85 vuoteen. Ja kuoliniät vaihdelleet tai eliniät vaihdelleet 58 vuodesta 93 vuoteen.